LU-jaffakeksejä voit nauttia niin monella tavalla. Vanhanaikaisesti, uudenaikaisesti. Aloittaa reunasta. Tai sitten keskeltä. Sen voi syödä spontaanisti. Tai siitä vaan. LU-jaffa, sisällä hedelmäistä hilloa ja päällä aitoa herkullista suklaata. Miten sinä syöt LU-jaffa sitä nää? LU-jaffa, monella tavalla herkullinen leivoskeksi. Mä oon Joko! Ja tässä on mun jogurtti! Joko on uusi jogurtti, joka on valmistettu maidosta, hedelmistä ja marjoista. Joko sisältää kalsiumia ja vitamiineja. Joko tuo puhtia päivään. A dangerous new microbe is threatening the city. The only way to save the people is to find a drug already available in great quantities. And time is running out. Will true professionals like Michael and Susan succeed? For them, it's just another challenge. For they are, at the heart of medical science, the pharmacists. Runsaasti mesimarjan makua suklaakuoren suojassa. Näin syntyi LU:n uusi Jaffa mesimarja. Tämä saattaa tulla vähän yllättäen, mutta nämähän ovat meidän ensimmäiset treffit, mutta mä haluaisin kysyä sulta jotain. Sanoit, että pidät klassisesta. Kuitenkin sun levyhyllystä löytyy tätä. Sanoit, että pidät ruoanlaitosta, mutta sun keittiöstä löytyy vain nämä. Haluaisitko selittää? Uskotko rakkauteen ensi analyysillä? Escort MTV3-kanavalla. Onnellinen lapsen vaippa. Lutsu Muumiin. Luonnollisesti suomalainen. Ihan vain pikku näyte DNA-testien varten. Escort, Suomen paras seuralaispalvelu MTV3-kanavalla. And who am I playing? You, my young fellow, would be a perfect gangster. Only if... If we can find a suit in your size.